teidät. Kertokaa ihan mitä vaan. Eiköhän me jotain keksitä. Robonautti. Tehtävänantous 5000 A1 suoritettu. Planeetan toiminta turvattu. Planeetta Venus, koordinaatit 468 näksi ja 772 B turvattu. Raportti loppu, tehtävä suoritettu. Valmistaudut lähtöön. Raportti tallennettu, käynnistetään lähtövalmistelu, olkaa hyvä. Oli jotain hyötyä tästäkin romulajasta. Mutta kyllä keikka kannatti, vai mitä Johnson? Luulis näillä vaurioilla pääsevän Metacomin sairaseläkelistoille. Mä oon niin tuore kaveri, et sä mitään sairaseläkkeelle pääse. Sulla on vielä vuosikausia paperihommia edes. Sä oot virallisesti kädetön jätkä. Suomi on nyt semmonen homma, että meidän aika hyvästellä leidit ja nostaa kytkintä ja lähtee kohti kotia. Kohti kotia, joo. Hei, entäs nää naiset sitten? Ei ne tuu ikinä pärjään, kun täällä on noita avaruusherkkejäkin. Ja tää on vasta hei Venus.